Puolustaa hyvin, heittää kiekko alueelle ja nyt muuten pääsee Koskinen yksin läpi. Mikä on Koskisen ratkaisu? Koskinen pistää alivoimalla kiekon tuonne Paavo Hölsän selän taakse reppuun. Ja nyt näyttää riittävän Paavo Hölsälle. Paavo Hölsä näyttää räpylällään, että mulle riittää. Vaihtakaa minut pois täältä. Siinä tulee nimittäin Rocky ylivoima kentälliselle. Paha Hassi. Niki Koskinen ryöstää kiekon keskialueella. Murtautuu Rocky miehistön läpi. Janne Katoselle mitä esimerkillistä pelaamista. Ja noin Niki Koskinen pääsee kuin varkain läpi. Nostaa rystyllä tuonne Rocky maaliin. Ja kyllä minun mielestä siellä Paavo Hölsä räpylällä näytti, että mulle tämä riittäisi, mutta siellä ei varmaan Santeri. Näin sieltä pääsee Mikkola tulemaan alueelle. Kiertääkö Mäntylän? Ei kierrä, mutta pelaa kiekon tuohon maalin eteen. Sippala. Sippala pelaa hyvin tuohon Niki Koskiselle ja Niki Koskinen Iilan toisella maalilla. 5-3 ja tämä ottelu on ratkennut IPK:n voittoon. Nyt Koskinen pelaa kiekkoa päätyyn. Steinille Koskinen kiekkoa tavoittelemaan. Katosalmi ottaa kiekon, saa Karvisen kimppuunsa. Hyvin Koskinen pitää tuossa laidalla kiekon IPK:lla. Hämäläinen pelaa Koskiselle maalin eteen ja Koskinen pääsee ampumaan ja ampuu illan kolmannen maalissa. Niki Koskinen, 3 maalia ja hattuja jäälle, hyvä yleisö. Ensimmäinen ja toinen IPK-pipo sinne jo lentää. Näin Niki Koskinen, 6-3 kun 5-6 sekuntia tätä ottelua jäljellä. Vielä sinne lippiksiäkin lentää ja kylläpä täytyy sanoa, että niin rahaa miehiä tuntuu olevan tuolla Iisalmelässä yleisössä, kun kalliita IPK-pipoja tuonne jäälle heitellään. Mutta näin, loistava maali vielä Niki Koskiselta tuohon edellisen perään.